No niin, moro taas kaikille siellä YouTubessa. Nyt me kuvataan kakkososaa täällä kylällä, kaupungilla. Täällä Alvarinin vieressä. Alvarini on hotelli. Ravintola. Hotelliravintola Keilohalli. Tuolla on pankki Nordea. Tänne tuolla on osuuspankki, tuolla on Nordea. Mikä nyt pizzeriata siellä. Tästä mennään yhdellä kädellä portaita ylös. Voi, nyt jäi takarengas alas. Peilataan portaisiin. Totta kai. En peilannut. Mehän ollaan Profile Spin. Niin. Mä en peilaa portaisiin. Sori, sormi tuossa eessä. Ja ykkösosa oli sellainen. Katsokaa, hän menee taakse jollakin ihme takarenkaan tapeille ja yrittää teulia. Tämä ei onnistunut. Jossain välissä ehkä tulee parempi kamera. Mutta en tiedä. Ehkä on. Ja. Tässä on siis. Kyllä ne kovasti mainostaa. Siellä käy hyvin. Mutta en saanut sitä nauhalla. Mitä vittua? Taas meni aika hyvin. Mutta sen mä saan takapäin nauhalla. Tässä talvi alkaa lähestyä. Sitten on syksy ja kohta on talvi, niin talvellakin tulee videoita. Ne on oma pelikanavani, minun yksityinen. Tai no ei se ole yksityinen. Ihmiset saa käydä katsomassa siellä. Käykää ihmiset tsekkaamassa se ja se on The Peligamer 129. Niin. Siinä on tuo grilli, mikä on suljettu tai lopetettu. Ja tähän videolle, ei tälle videolle, mutta jollekin videolle tulee luultavasti mopoilua ehkä. Meillä on mankit. Mulla on Honda mankia. Sillä on mönkkiä, kiinalaista paskaa. Jasperilla on kiinalainen ja hänellä on mönkkiä, josta loppuu 2 päivässä bensa ja rattaa tiltoa. Ja niin, ja moottori leviää. Ja mulla on Honda. Honda mönkkiä 4 vuotta. niin, mutta on sulla on Jinghen manki. Jinkkumanki. Niin on sullakin. Mulla on Honda. Miten niin? On. YouTube-atturi yrittää valehdella teille. Katsotaanko? Katsotaan sen penkki. Siinä lukee, toin penkissä lukee Jinghen ja mun penkissä lukee Honda. Niin, mutta se sun Honda-penkki alla on Jingsheinin penkki. Ei ole penkkiä. Ei sellaisia penkkejä ole, minkä alla olisi joku penkki. Koska minulla ei ole 2 penkkiä minun mopossani. Nyt seisaltaa yhdellä kädellä. Uskokaa pois, se on Jingsheinin manki. Ei ole. No, mullakin sitten Honda manki. Ei ole. Siihen on vaihdettu se
Ratas. Ei se millään voi muuttua japanilaiseksi, jos itse muuttaa sitä, vaihtaa yhden rattaa. Nyt. No joo. Minä todistan, että minulla on jinkku myös. Sillä minun on pakko näyttää minun mapon kylkeni. Ja niissä lukee jing. Niin. Tähän tulee heti meidän talousetu. Roomsetup. No ei minun roomsetup. Meidän koko talomme. Minun on pikkuvelellä ollut tänään synttärit. Meillä on vähän juhlittu täällä. Mutta on minun ei. Tähän voi orankea. Katsokaa. Arvostellaanpas tämä. Hänpäs heti mukin. Karkkia. Jääkaapissa on kakku. Euroshopper. Yes. Siellä on kakku. Harvinaisen oma kakku. Mä otan kaapista. Tästä tulee pidempi video kuin sitä edellisestä. Ja voisitko sinä, Jesperi, kohta? Ui jumala, mä katson kameraa. Mä kuvaan. Siis kun mä kuvaan, niin mä kaadan samaan aikaan. Ja mä katson sieltä kamerasta, kun mä kaadan tätä. No. Mä kyllä enää johtanut parasta juomaa vesi. Ja ne on juomaan. No niin, arvostella se. Pillillä On juo. karkki. Tällainen. On pillillä juo. Karkki oli 4/5. Nyt maistetaan. Väri on punainen. Täällä mukissa. Tossa on joku oranssi. Tuli arvostelut tuolla. Arvostelut. Otetaan sillekin vielä arvostelut. Olenhan jo niin läski, että tämäkin pitää arvostella. No. Ja juo vettä vähän pillistä. Ja tuo tiesingi tuossa pullossa on 2/5. Ja sitten väri 3/5, koska tuolla oranssipunainen on hieno. Tehdäänkö mitä? Sitten maku. Maistetaan vielä toisen kerran. Koska se pilliä pystyy pidentämään näin. Maku on 4/5. Sitten arvostellaan tämä pulla tästä. Pulla. Muhkili. Sekaan mun yksi mussuun. Kermavaihtoisi siellä. Näyttää tämä niin herkulliselta, että otetaan tämä. Nyt kun tämä on tässä näin, näkyy siinä vähän päätä, niin minä voisin lähteä. Se on hyvä. Hänpäs. Tässä on nyt hermamiidia. Heiluta sitä. Artturi suu. Mutta äitillä Artturilla on tuon suuhun. Äitillä termovaatto sille. Uima. Ei sieltä nähdä. No. Ihan kummisti paljon. No ei sieltä ajautunut. Ihan kumminkin paljon, mutta ei sieltä nyt paljon tullut. Artturi välillä puhuu aivan huoneen. Outoja. No. Kaikki on jätetty syömättä täällä. Kattokaa nyt.
siellä. Jätetty tähän tarjoille, kun me tullaan. Syökö vaikka? Että pois pidetään bileet täällä. Me on bileet. Jasperi menee pelaamaan jotain Skylander Giantsia. Odottakaas hetki. Minä haluan näyttää yhden hienon vitun. En voikaan näyttää sitä, sillä sitä ei ole enää meillä. Se on viety pois. Anteeksi minun mässytys. Hänellä asiaa. Häpeä. Nyt tämän juoman jälkeen tulee rumsetut. Nyt tulee rumsetut. Mä asun tuolla ylhäällä. Nyt ei näy mitään. Täällä on. Siinä on minun sänkyni. Siinä on minun tietokoneeni kaju. Siinä. Toivon tää pussi parasta. Laske sinne. Levi vittu, mun kaiutin tippu sun takia. Joo, mutta jos tää video olisi ollut nyt tässä, niin nähdään sitten ensi kerralla. Ja se on Moro. Derp.